sitten rakettikauppakassit. Se oli, mitä siinä lukee, rakettitukku. Joo, pienemmän ruutia. Puuilosta löytyi tämmösiä. Joo. Ja ollaan täällä rannikolla. Mehän voi näyttää tuolla noin. Ja täällähän on tapana paukutella sitten venetsialaisia. Ja oliko tää joku 8 euroa tää kannuna? Mulla ei ole mitään mielikuvaa näissä. Nää maksoi 35 euroa. Kalliita oli kaikki. Niin oli. 35 euroa maksoi yhteen. 4 euroa oli jotain kutti pienemmät. Joo, 4-8 euroa. Mun mielestä sillä välillä nää vaihteli. Sitten tulivuoria. Sitten tää taisi olla ainoa pata tai tämmönen perinteinen pata, mikä me otettiin. Ähäkutti, 25 shottia tässä sitten on. Mä en osaa sanoa näistä mitään, kun me ei yleensä paukutella kauheasti. Tai nyt viime aikoina ollaan oltu jossain muualla. Joo. Ihailemassa paukkuja. No ei tässä nyt ole jäänyt kuin yksi uusi vuosi. Niin, komeettakynttilä. Tää on semmonen vähän isompi draumalainen. Muistan Lidlistä ostaneeni joskus 3 kappaletta näitä, joista yksi oli suutari. Mutta ne oli tosi hienoja. Niistä lähti se semmonen iso pallo ja sitä tähtisadetta sitten perässä. Mm. Ja sitten noin Drevon tulet. Mä en tiedä, onko tää pata, joka ampuu jotain paukkuja, vai tuleeko täältä jotain suihkua. Drevon tulet kuulostaisi mun mielestä enemmän suihkulta. Niin kuulostaa. Mä itse odotan sitä ehkä eniten. Joo. Ja sitten väripatruuna. Siinä on 200 ilmeisesti roomalaista sidoksu tonne yhteen. Tää on tämmönen jalustallinen. Onko tämä viimeinen? Joo. Ja viimeisenä suojalasit. Nää maksoi 2 euroa. Ja niin, ehkä mä vielä tähän leikkaan sit jotain kuvia niistä paukuista. Sä kyllä sanoit, että menee puolet ilosta hukkaan, kun keskittyy kuvaamiseen. Mm-hmm. Joo. Ja kova tuuli kun täällä näyttäisi olevan. Joo. Että toivottavasti ei tuule kauheasti. Joo, kokkoakin tuolla tynkää oli jäädä, mutta eihän täällä tuulee väärästä suunnasta. Joo. Tuulee saareen, niin ei ole. Katsota koko paikkaa. Näinpä. Siitä näytetään tällä sytkärillä vähän valoa sinne. Joo. Sieltä se paljastuu. Kato mikä määrä ötököitä, kun on lamppu päällä. On. Yy! Missä se on? Se kaatu. Nyt mennään tänne suojaan. Se kaatu. Ja sitten näitä tulivuoria. Ai sulla ei tässä. Joo, tolla käsi. Tekeekö siitä? Joo. Se ei lähtenyt. Mä menen katsomaan. Niin varmaan. Joo. Kato, ei. Ei se lähde. Elä. Hui. Käy kuumana. Ei. Se löytyi sieltä se sytytysvalta. Saatiin se siihen kiviä vasten.
No niin, nyt lähti. Kalakin pelästi. Tähän oli hyvä. Oiku hienoja. Vau. Wow. Oo. Siinä se. Joo, kyllä vaan. Tää on vähän hassu, että täällä on nää langat, mut sit sit aina menee toi päällinen rikki. Joo. Noin. Mulla on hyvä pimeässä löytyy kanssa. Sille löytyy joku paikka siellä. Lanka tuossa. Mitä on se 203? Mennään vähän kauemmas. Nyt lähti. Ei saa pitää kädessä, tekisi kyllä hieman mieleen. Oikein käden lämmitin oli, se oli kyllä niin kuuma. Kyllä se tonne menee. Lähtee tää kansankynttilä sitten. Pikku komeetta. No, mites näitä se oli? Siinä on se pikkukivi siinä vielä. Tonne puolelle. Se oli hieno. Tää oli hieno. Hunnun komeetta. Tää oli sen revan tuli. Löytyykö se sieltä alta? No, se on täällä muovin välissä. Ja taas tämmönen superpitkä. Mun mielestä nyt ei oikein oo. No kyllä näistä... on ihan... Mä sytytän tän. Tää oli siis revan tuli. Sehän se on sama. Au. Korviin sattuu. Hui. Nyt paukut saivat merivesikäsittelyn. Ja ne uskaltaa ottaa mukaan. Ei oo kuivia enää. Ei kuumiakaan. Näin. Nyt uskalletaan laittaa. Oliko teillä venetsialaispaukkuja ja millaisia ne olivat? Oliko hyviä? Oliko suutareita joukossa? Meillä oli nyt se yksi. Meillä oli se yksi tulivuori, joka ei toiminut. Joo. Hyvää uutta vuotta!